Osaisitko kertoa vähän tarkemmin, miten isäsi on kaatunut? Missä tilanteessa? No ihan siellä tavallisessa olossa. Että päivä oli päättynyt ja oli tämmöinen kahvihetki, ruokailuhetki. Joo. Ja hän oli palaamassa siitä sen kuppinsa kanssa istumaan sen toisen viereen. Niitä oli kaksi samassa majapaikassa. Joo. Niin, mutta siihen välille se tuli silloin sieltä seinästä se kuulasuihku, näin on sanottu, Joo. että isä kaatui siihen. Ei hän ehtinyt sinne istumaan. Joo. Se oli siinä. Ikävä tilanne. Niin, kyllä. Että näin sitten tämä henkilö, joka oli hänen huonekumppani, niin kirjoitti siitä myöhemmin, Joo. että miten kävi sitten. Että siinä ei sitten jäänyt. Ei varmaan hän ehtinyt paljon ajatella mitään. Luulisin. No toivottavasti eikä ehtinyt oikein tunteakaan mitään. Mä luulen niin. Toivottavasti. Mm. No, onko sinulla sitten jotain niin tiettyjä asioita, jotka auttoi selviämään vaikeista tilanteista? Onko jotain sellaista No, tiettyä? ainakin mulle on sanottu, että mulla on valoisa luonne ja mä oon perinnyt mun isän luonteen. Joo. Kaikki nämä ovat sanoneet tädit ja muu. Niin. Että mä ajattelen aina, että huominen päivä on parempi. Joo. Eli siis tämä tavallaan auttoi sitten varmaan No, paljon. kai se sillä lailla oli silloinkin jo. Joo. Mm. Mutta että myöhemmissäkin tavallisessa myöhemmässä elämässä, niin näin minä olen ajatellut. Joo, se on kyllä tosi tärkeää. Niin, että eipä sitä ihminen paljon voi auttaa, mutta se, että sä et jää sitten sen surun, että se ei saa sitä valtaa sussa se suru. Sä kuitenkin ajattelet myönteisesti. Elämää tää on. Tässä mennään nyt näin. Joo. No sitten osaatko yhtään sanoa, että onko sota jättänyt jonkun jäljen sun elämään? Tai näkyykö se jotenkin nykypäiväisessä elämässäsi niin kuin tämä niin kuin sotalapsuus? Se on vaikea kysymys oikeastaan, että kun siihen ei oikeastaan kukaan osaa vastata mitään, että miksi sodat yleensä syntyy, miksi ei ole tämmöistä, että ihmisten kesken olisi neuvottelua. Sama pätee nytkin. Joo. Että, mutta ei se sen enempää. Elämä jatkuu sillä mallilla, kun se on jatkuakseen ja ihmiset on erilaisia. Siitä ei pääse mihinkään. Että ne, jotka päättää, niillä on myös vaikeat tilanteet. Joo. Ei se ole aina niilläkään helppoa. Että kun on kansa vielä takana, niin se onkin aikamoista, että joku presidentti päättää, että nyt on tehtävä näin. Että kun ei mikään muu auta. Joo. Se on ollut varmaan semmoinen hetki sen silloiselle presidentille. Sehän oli niin ja yksi asia, mikä nousee aina, mitä minä käytän hyväkseni. Minä olen varmaan ainoa suomalainen lapsi, joka ei ole antanut presidentille kättä. Silloinen presidentti Per Evin Svinhufvud, hän oli muuten Siperiassakin aikanaan, niin joutui, mutta kun se oli sivujuttu. Mutta silloin isäni oli Teuvalla, missä synnyin, niin me asuimme asemarakennuksessa ja juna oli tullut asemalle ja tämä presidentti siinä. Mutta silloin ei ollut sitä semmoista väkeä niin paljon, jotka sitten oli mukana. Näitä tärkeileviä virkamiehiä. Niin tämä presidentti keskusteli isäni kanssa.
Ja siinä yhteydessä mulle oli sanottu, mä olin semmoinen pieni, ei itse muista mitään, että anna nyt Lotta presidentille kättä. Niin minä olin pannut kädet selän taakse. En anna. Hänellä oli nämä mustaukset, nämä viikset. Niin, Tää on niinku se selitys. Mä luulen, tottahan nyt lapsi pelkää sellaista. Joo. Katsoo, mikä mies. Niin, että on osannut vielä niinku ajatella, joo, tämä on presidentti, että joku mies vaan, joku viikset. Joo, ja sitten viikset kauheeta. Mutta että mä en muista edes kuka mulle sanoi, mutta sen minä pidän, että näin on tapahtunut. Joo. Hauska tilanne sinänsä. Niin, onpa. Niin kuin sanotaan jossain runossa, että monet on matkat niin kuin elämässä. Mä en muista kenen runo se on, joku tämmönen, että kun on näitä aallonpohjia ja on taas nousuja. Että tätähän se on elämä. Niin on. Mm. Joo. No sitten tähän lopuksi vielä, että onko sulla mitään neuvoja, mitä voit antaa tulevalla sukupolvelle sitten nykyisille nuorille? No. Ihan oman kokemuksen pohjalta. Niin, että oikeastaan kannattaa vanhoja ihmisiä kuunnella, vaikka on nyt tämä tietotulva ja tällä lailla, niin kannattaa turvata selustansa just ottamalla tietoa, miten ennen toimittiin, jos sattuu, että nämä pettävät nämä nykyajan tiedotusvälineet. Eihän siitä koskaan tiedä, että miten paljon tämä niin sanottu meidän ympärillä oleva ilma ja sitten mitä kaikkia täällä nyt liikkuu, mistä ei tiedetä kaikkea, niin miten paljon se ottaa vastaan tätä. Mä ihan yksi päivä tässä just luin, että tätäkin oli tutkittu, että kuinka paljon voi tätä tietoa tulla tonne, vaikka avaruus on laaja. Niin. Mutta että jotain siihen suuntaan, että kannattaa sitten jos tulee tenkapoo, eli tämmöinen paikka, että saattaisi pettää nämä, niin olla ja hankkia tämmöistä tervettä tietoa. Joo. Onhan tosi monet leffat ovat perustu nimenomaan siihen, että kaikki tiedotusvälineet vähän niin kuin menee riittäen, niin kuin kaatuu. Ja niin. Mitä niin kuin ihminen sitten toimii. Joo, ja yksistään näistä valokuvista, että jos kun niitä otetaan näin, ja jos ei tee sitten sen eteen, että vie eteenpäin, että tulisi vaikka paperikuvia tai ei ihmisillä enää ole. Niin, koska silloin vaikka sillä koneella voi tapahtua vaikka mitä, niin kaikki kuvat häviää ja sitten ei niitä saa enää takaisin. Joo, ja että kuunnella tosiaan eikä naureskella. Että miten on semmoinen tavallinen maalaisjärki. Niin. Että mille voidaan nauraa nykyään. Koneelta löytyy kyllä. Joo, älä puhu mitään. Joo, totta. Tämä on tosi hyödyllisiä neuvoja. Niin. Meidän tulevaa elämää varten kyllä. Kyllä, koska ainakin mä tykkään, että ihmisillä olisi hyvin ja nuorilla. Ja surettaa, että on tätä työjuttua. Ja siis, että tämä on niin kuin risasta, niin kuin rikkinäistä. Tämä kaikki tulee toisena päivänä juttua jotain uutta. Ja taas se joku häviää. Siis, että ihmiset laitetaan liikaa tähän. Ei ihme, että on näitä epätietoisuutta ja tätä tämmöistä, joka ilmenee näillä pahoilla teoilla. Sekin. Ne kaikki liittyy yhteen. Että toivon, että Pudushé. Joo. Toivottavasti näin tulee olemaan. Kiitos paljon haastattelusta. Ole hyvä. Sain kyllä tosi paljon